Joo, siinä tuli. Tuli eilen miksei tää tarkenna taas? Että kun oppisi joskus nyt. Siinä tuli tuommoinen Jonseredin 2137. Ajattelin, että puran sen ja katon mikä on homman nimi, mutta on se niin pahasti leikannut, että ei ole tehtävissä mitään. Eli tämä kone menee kaverille varaosakoneeksi. Hinta on 0 €. On varmaan jotakin vielä hyödynnettäviäkin osia. Ainakin rungossa ja kahvassa ja kaasarikin varmaan on ehejä. Ja tankit tietysti. Mutta ei siinä. Siitä ei tullut kalua tällä kertaa. No niin, terve. Nyt on hetki mentykin ilman videota. Ja on tuossa ollut vähän semmoista seesteistä aikaa nyt monella tapaa. Ei oikein ole keksinyt aihetta ja sitten vähän sairastellutkin tuossa ja sellaista. Niin vähän nyt hiljaiseloa vietetty. Tosiaan mulla on vähän heikkoutenakin semmonen, että mä en niinku, jos mä en keksi videoaihetta, niin sitten mä en keksi. Että se pitää olla aika konkreettinen, että mä alan tekemään videota. Koska tämä kameralle lässyttäminen ei ole mun juttu sillä lailla. Että joo, siinä vähän nyt lingottiin jääpaakkeja ja vähän purettiin moottorisahaa, joka nyt sitten osoittautuikin aika lailla fiaskoksi. Tai ei nyt muuten, mutta lupasin kaverille tuon sahan lahjoittaa varaosiin. En ala itse nyt laittamaan kuntoon. Mietin, jos olisi vähemmällä päässyt, niin olisi ehkä voinutkin, mutta ei aika eikä mielenkiintoinen riitä. Ja jatkosta en tiedä mitä nyt tullaan videoiden saralla tekemään, mutta toivotaan, että nyt jotakin olisi tulossa. Tuo Bobcatin starttimoottori on ollut nyt kuukauden verran kohta huollossa ja siitä olisi tulossa videota, mutta
kun mä en saa sitä starttia kiinni tuohon nyt, kun sitä ei ole olemassakaan, niin nyt menee toistaiseksi sitten näin tää homma. Mutta tässä nyt tämmönen, olkoon tämmönen pieni tilannepäivitys elämästä. Kaikki on muuta ihan jeesi, ei tässä mitään. Työkaluvaunuakin on vähän varustellut siinä eri tavalla. Otin sieltä nuo moduulit pois, kun ne on niin surkeat nuo kovamuovimoduulit. Puikkokoneenkin toin siihen. Se oli tuolla kärnässä ollut siellä heinähuoneessa. Ja sitä on viimeksi kesällä käytetty. Mutta ei tässä oikeastaan muuta. Olkoon tämä tämmönen lyhyt välitilinpäätös sitten tähän kohtaan. Kovasti kevättöitä odottelen, että pääsis aloittamaan runnaamisen, mutta vielä nyt tuli tosiaan melkein sen 10 senttiä lunta, että sen vähän suurimmat haaveet meni taas hetkeksi pois mielestä. Mutta, ei siinä mitään. Mennään tällä tavalla ja kiitos kun oot vielä mukana ja tervetuloa jos oot vastikaan löytänyt kanavan. Koitetaan tänne nyt pikimmiten saada taas jotakin materiaalia. Ei mitään muuta kuin hyvää viikonlopua kaikille.